tuossa näytti ja kuulosti menevän mun kyyti. Ismo, paljonko tuossa oli äsken desibelejä? No aivan varmasti mentiin yli 100 desibelin ja silloin on aina kuulo vaarassa. Ymmärränkö mä oikein, sulla on siinä ihan mun korvia varten tehdyt ihanat vaaleanpunaiset kustomoidut kuulosuojaimet, kuulosuojat? Kyllä, nää on tehty sinun korviin, ne istuu mukavasti. Just. Et se on kuin hyvä kenkä. Aloitetaan tästä. Nykypäivänä kun on meillä näitä moottoriurheilulajeja ja sitten on konsertteja ja erilaisia tilaisuuksia, missä volumet ja melutasot nousee aika koviksi, niin olisi äärimmäisen tärkeää, että ihmiset ymmärtäisivät suojata sen kuulon. Kiitos. Kyllä nyt kelpaa. Sitten vaan kypärä päähän. Se on hyvin yksilöllistä, että kelle ja mistä se kuulovaurio tulee. Mutta on ihan nyrkkisääntöjäkin, että 85 desibeliä ja siinä kun oot tunnin ilman kuulosuojaimia, niin silloin alkaa kuulo vaurioitumaan. Noin. Miltä se vaikuttaa? Mä en ole ikinä kokenut mitään vastaavaa. Ihan siis... Huhhuh.